Kyllä tää on lompakko. Ihan takuu varmasti. Aikamoinen sattuma, että lompakko löytyy mun vuokraamasta mökistä. No aika iso sattuma. Mut miten tää oli sit katos? No kaikki luuli, että se lähti takas jenkkeihin. Mutta kukaan ei ollut sen kanssa niin hyvää kaveria, että olisi selvittänyt mitä oikeesti tapahtuu. No musta tuntuu, että se ei koskaan lähtenyt Suomesta. Oletteko sä nähnyt sellaista leffaa, kun Joukki on nuori päivä? Et rupea kertoa mitään juttuja. Ei kun sinä kauko menee leirille. Ja pian siellä... Lopeta. Mä en halua kuulla mitään tollasta. Sä tiesit, että Iiriksellä ja Helillä oli namuja. Miksi et sä kertonut mulle? No ei mä nyt kauhean ylpeä ollut siitä itekään. Musta sen mä haluan estää. Niillä on ollut ihan tarvi namuja. Musta sen Mimmin katneen ja lompakon löytyminen viittaa siihen, että jotain pahaa sille kaukolle on tapahtunut. No mut ei se nainen nyt täällä oo. Mistä sä sen tiedät? No mä vaan sanon, että sulla on taas joku hyvä jekku mielessä. Mulla olisi 2 anteeksi pyyntöä. Ensinnäkin mä pahoittelen mun heittoja siinä lautapelissä. Ja toiseksi, anteeksi se tyhmä kauhu juttu. Se oli ehkä huono idea, mitä mä oon ikinä saanut. No, ois se voinut olla hauskakin. Siis eihän Panu voi tolleen käyttää lapsia. No voi.